huomenta. Miten sitä nyt aloittaa sitä videon tästä sitten sanomalla, että no sanotaan näin, että mä en saa nukuttua ja se ei johdu kahvista. Ei sitten kerta kaikkiaan johdu kahvista ja mulla meni toi yksi lasikin tossa. Meni lasipaskaksi. Mulla oli siellä pohjalla C-vitamiinista ja vitamiineista jäänyt sitä, kun se sulaa tonne veteen, niin jäänyt sitä tonne pohjalle. Ja mä en saanut sitä kaavittua, kun se oli juntattu sinne, niin mä yritin kuumalla sen ottaa pois, mutta sit lasi oli ihan kuuma. Mä en antanut sen jäähtyä tossa pöydällä, tiskipöydällä, vaan heti laittaa kylmää vettä siihen, niin heti se tosi tuli kuuma, mikä on tullut just tosta niin kun, niin vedenkeittimestä tuli kuuma vesi, ja sitten kun se lasi on kuuma, sit kun se heti kylmällä liikaa, niin se halkes. Tuli särö siihen heti, kauhean särö tuli lasiin ja mä laitoin sen roskiin. Mä en tee sillä yhtään mitään. Oottakaas, mä voin kyllä näyttää sen. Mä käyn hakemassa sen, niin mä tuun kohta takaisin. Juna meni siitä. Joku vaunu vaan meni siitä, niin nyt mä tulin linjoille nopeasti takaisin, niin tämmönen. Näin se halkesi. Mä vähän kuivaan tänne. Pohja on ihan ok, mut sitten tää päällinen. Kattokaa nyt, tommonen jälki siihen jäi. Tossa se lähtee se viiru, kun se oikein riksahti tollain. Ei tässä oo mitään niin kuin pinnassa. Ei oo mitään tässä pinnassa, mut näin se tuli särö, vähän niinku auton tuulilasiin tulee toi pieni kivi. Sit se lähtee siitä, tulee sinne viiru siihen lasiin sillai. Tähän tuli saman tien naksahti, kun tää kylmällä, kun mä pistin saman tien. Tuli tämmönen, hyvä ettei mennyt lasi paskaksi. Tommonen viiru siihen nyt sitten lasiin tuli. Mut ei siitäkään sen enempää siitä lasista, mutta juodaan nyt tästä äkkiä. Sitten otetaan, mulla on kahvikin tässä valmiina, ettei se jähy niin. Juodaan tästä nopeasti täydetään aamulla tämä lääke. Piti ottaa se vähän isompi lasi käyttöön, kun juon vähän tämmöisestä pitkulaisemmasta. Tämä oli hyvä lasi tämä. Sitten otin tämmöisen toisen lasin käyttöön. Niin. Joo, kun mulla ei ollut kylmää vettä, niin jouduin sitten viruttaa vettä tuolta. Hanasta niin kyllä sen huomasi, että oli vesi lämmintä. Haaleita, hyi hitto, se on niin hirveitä vettä. Joo, tässä parvekka on vähän viileä ilma. Toi on sukkia, joka on jalassa, kun mä laittanut vielä sukkia enkä mitään. Niin tuntuu jaloissa kylmältä. Joo, Joo, ei oikein tullut nukuttua oikein. Ei sanonut, se ei johdu kahvista, kun mulla oli mä olin unohtanut, kun mä keitin sitten silloin kahvia, kun mä tulin, kun mä kävin suihkussa. Mikohan se oli viiden jälkeen, niin keitin kahvia. Sen jälkeen on keittänyt uudestaan, kun mä unohdin suoratinpussinkin. Suoratinpussin unohdin pannuun, kun huomasin aamulla just niin, kun mä keitin kahvia hetkisesti, huomasin, että mulla oli suoratinpussikin vielä pannussa. Tai siellä oli vielä suoratinpussikin paikoillaan. Kun mä en ole sitä muistanut pistää heti roskiin, niin sen takia se on siinä, että jos mä yleensä keitän kahvia myöhemminkin, niin sit mä oon laittanut edellisen jo roskiin. Kun mä en ollut tehnyt yhtään mitään, niin se ei ole nyt kahvissa tää. Kun en saanut nukuttua. Mites niin? Eli tuli vaan oon miettinyt sitä jo tosi pitkään. Että kyllä se vaan on se vaan näin, että asia on niin kuin laitettu. Että kun ollaan kun on Että mies ei pysty olemaan yksin. Eli se on, kun on luotu mies ja nainen, niin mies ei pysty olemaan yksin. Se tarvii yleensä rinnalle sen kumppanin. Nainen kyllä pystyy olemaan yksin, sen huomaa, että se pystyy. Mutta sen näkee, että jos mies on yksin, niin se tarttuu siihen alkoholiin.
Niin kävi meikäläiselläkin. Mutta näin se on. Näin se vaan on. Niin se vaan menee, että miestä ei ole luotu olemaan yksin. Että se tarvii sen kumppanin siihen rinnalle. Silloin se on onnellinen. Muuten se ei ole. Mies ei ole silloin onnellinen, jos ei sillä ole kumppania rinnalla. Mutta tämmöstä meikäläinen pyöri mielessä koko ajan mielessä. Ja sitten kun meikäläiselläkin ikää on, niin ei ole niitä hirveästi niitä seurustelu ollut niitä, mitä nyt, niitä kokemuksia ei hirveästi ole tähän päivään, niin kuin sanotaan, että ei ole ollut. Kyllä mä sen huomasin sitten, että sen mä huomasin siinä, kun muutin yksin. Ja aluksi se oli hieno, kun muutti omilleen. Ja oli kämppä, muutti kotoa pois. Kun vanhemmien luota muuttaa pois, niin se on hienoa. Mutta siinä ei mene kauaa, kun sen huomaa, että sä et yksin, sä et ole mitään. Ja tulee semmoinen tyhjä tunne, että pitäisi olla se kumppani rinnalla. Ja sitten tartutaan siihen alkoholiin, joka auttaa siinä, siihen yksinäisyyteen. Niin kävi meikäläisellekin. Se oli niin helppoa, kun ei ollut sitä kumppania rinnalla, niin se oli helppo hakea sitä kaljaa tai sitä viinaa kaupasta ja mennä kotiin vaan sinne ja äkkiä pää täyteen ja se oli siinä. Näin se on, näin se vaan menee. Kyllä. Kyllä sen huomaa, että naiset pärjää enemmän yksin. Ne ei niin hirveästi tarvii. Kyllä nekin on hyvä, että niin kuin sillä, että ne pärjää, ne ei sorru siihen heti, jos ne on yksin, pitkään yksin, nainen yksin, niin se ei tarttu siihen, sillä ei tule sitä, että se tarttuu siihen viinapulloon ja ottaa sen alkoholin siihen, jolla saadaan turrutettua se yksinäisyys pois. Näin se vaan menee. Näin se vaan menee. Se on tosiasia. Mulla on siitä kokemusta. Ei siitä jauhoita sen enempää, että tämmönen tapa on. Sen takia mä en nukkunut, kun mä mietin koko ajan sitä, että mistä se johtuu. Että ei oikein, kun meikäläiselläkin ikää jo on 35, eikä silti ole. Sanotaan, että 30... Joo. Yli 34 tai yli 30 vuotta. Ei mitään. Silloin kun meikäläinen täytti 18, niin ei mitään seurustelusuhteita. Ei mitään. Ihan nolla. Ihan nolla. Ei mitään ole. Yleensä monella on yli 35, jos on yli 35-vuotiaskin, niin siinä on monta sellaista seurustelusuhdetta. Se on seurustellut moneen kertaan. Niin moneen kertaan, että heikkoja hirvittää. Mutta meikäläisellä ei yhtään. Ei sitten mitään. Sen takia meikäläinen on ollut se, että se... Kalja ja viina, kalja, viina. Se on se meikäläisen ollut se juttu. Että näin. Tämmönen tapaus. Sen takia meikäläinen ei nukkunutkaan. Kun pyöri koko ajan asia, että mistä se johtuu. Mikä meikäläisessä on vikana, kun ei vaan ole löytynyt sitten. Että niitä olisi ollut monta. Sen takia ei tullut sitä nukuttua, kun ne pyöri niin perkeleesti mielessä, että mistä se johtuu. Enkä saanut nukuttua ja sitten mä en nähnyt oikein mitään untakaan. Ainoa minkä unen mä näin, että mä jostain saakutin pelikoneesta yritin voittaa tätä 500. Sitten mä en saanut sitä ulos siitä. Ja sitten mä yritin päästä takaisin, kun mä lähdin sitä pelikoneelta pois. Kun siellä oli joku muukin katselemassa, että nyt mä voitan 500. Ja sitten mä en saanut sitä ulos siitä ensin. Sitten mä yritin lähteä johonkin hakeesta ja sitten kukaan ei edes huomannut mua. Ei ottanut kyytiä, mä en pääsin bussilla mihinkään, en edes autokyydillä, mä en pääsin millä mä juokseen tiellä, että mä pääsen takaisin sinne, kun aika käy vähin, että mulla on sellainen tietty aika, että kun piti joku koodi siihen laittaa, ja että mä saan sen lunastettua sen rahan sieltä automaattista, niin mulla oli sellainen tietty aikaraja, ja mä yritin juosta sinne hakeen sitä, ja ei. Näin, ja sitten kyllä mä mietin sitäkin, että olenko minä pelkkä haamu tässä maailmassa, kun ei vaan
Ei meikäläistä ole huomioitu. Niin kuin naisten silminen ei ole huomioitu. Sen näkisi, en huomasi jo siellä noissa nuorten kotipileissäkin. Meikäläistä ei sielläkään huomioitu. Kyllä muut siellä niin kuin alkoi tutustua ja hakee kumppania ja juttelee ja tollaista. Ja meikäläisellä kukaan ei tullut, ei kukaan sanonut mulle mitään. Mä vaan katsoin, että missä on viinaa, niin se riittää. Jos viinaa on, niin se oli se pääasia. Jos ei viinaa ollut, niin sitten meikäläistä vitutti siihen aikaan niin saatanasti. Kaljaa ja viinaa piti olla sitten, että meikäläinen pärjäs. Näin. Näin, siinä se oli. Muut kyllä sai. Ja loi niitä parisuhteita ja alkoi seurustelemaan, mutta meikäläinen ei. Ei millään, ei sitten millään. Ei se vaan lähtenyt. Mä en tiedä mikä siinä, ei meikäläisen naamaa tai meikäläistä ei. Ei sitten, vaan joku siinä oli, että ei ole sellaisia naisia, jotka meikäläisestä olisi siihen sillain kiinnostunut, että olisi alettu juttelemaan ja seurustelemaan tai mitään muutakaan. Ei ollut mitään. Ei yhtään mitään. Sellaista se on. Mutta tämmönen. Mutta sitten se uniki oli se, niin mitä siinä unessa oli vielä. Niin kun tää nyt lähti, tää homma lähti vähän nyt lapasesta tää homma. Rysäytyi eri juttuihin, mutta ei siinä unessa oikeastaan se mitään. Mun piti saada se raha. Sitten mun piti siihen, kun mä sain sen jonkun koodin. Niin. Kato, kun mä sain sen 500 sen koneen, niin sit siellä oli numero, että läppäinen se joku koodi, että mä saan rahan, tulee sieltä. Niin. Mut sitten mä en saanut sitä heti, niin mä kerkisin laittaa, mutta sit se kyseli jotain tilitietoja ja jotain. Tai, ja sit mun piti jotain vähentää sitä rahaa, että mä en saa kuin 20, parikymppiä, parisataa. Ja mitä siinä oli, jotain säätöä siinä oli ja ei mennyt onnistua. Ja tuntui, että mä olin ihan nobody, ettei kukaan ottanut mua kyytiin, vaikka mä kysyin kyytiin, ei päässyt bussiin, en päässyt autoon, mä pysyn mihinkään, mä olin ihan nobody siinä uudessa, ihan semmoinen, ketään ei kiinnostanut. Kaikki vaan hylki ja oli sillä lailla, että mä menin johonkin juttelin, kaikki kato, lähti pois, aina ne lähti pois. Aina mihin, missä mä olin siinä, niin kaikki, mä oon, ajoi mua pois. Joku siinä oli uudessa, että ajettiin aina vaan pois, ei tänne. Olin semmoinen hylkiö. Mutta tämmöinen tapaus, ei tässä mitään sen ihmeempää. Taas on aika mahtava sumu tulossa, niin kuin eilenkin pyöräiltiin. Nyt mennään vähän asiasta toiseen suuntaan, mennään asiasta kolmanteen. Niin eilen kun me pyöräiltiin siinä, mitähän se oli 2-8 jälkeen, niin juman kautta tuli sellainen sumu, yhtäkkiä tuli sumu, että se tuli niin hienosti ja se oli niin pitkään se sumu, kun pyöräiltiin. Sitten kun katsottiin sillalta alas, missä autoja menee. Sitä ei näkynyt yhtään mihinkään. Oli niin pimeetä, että sanoin, ei mitään näkynyt, kun fillarilla veti. Se oli hieno tunne. Se oli mahtava tunne vetää fillarilla. Olisiko pitänyt nytkin lähteä Tampereelle? Mutta ei oikein meikäläistä oikein nappaa, kun eilenkin tuli sellainen olo, että kun näki niitä, jotka kulkee kumppanin kanssa, niin ne on iloisia. Sitten kun näki niitä yksinäisiä, niin ne on ihan pää jäässä kuin olla ja osaa. Ne on ihan tukkaturttua takana ja oli niin päissään kuin olla ja osa. Siinä oli pari sellaista äijää, jotka ihan nakit silmillä ja sitten tuli sellaisia, jotka niinku kumppanin kanssa kulkee, niin ne hymy oli kun hangon keksi, kun ne kumppanin kanssa kulkee. Ja sitten taas ne, jotka oli yksin, niin naamat ei ollut kun hangon keksi, vaan ne oli toisinpäin. Ne oli niin päissään kuin lännenkäki, ne oli ihan turttu. No niin, tähän kameraan tuli joku vika tossa, kun se äsken, en tiedä nauhoittiinko se mitään, mutta tuli joku juttu tohon hetkiseen. Mun piti tosta niistä puhua sitä videohommasta, että kun mentiin sinne VT kanssa sinne videopuolelle, niin se löysi sen. Mä kattelin sitä rampoja, kun tuli mieleen, kun mä kysyin ensiksi siitä Amerikan ninjasta, ensiksi Amerikan ninjasta. Niin kyselin sitä ja sitten niin. Ja sitten mä rupesin huomaamaan, että katsottiin, ai niin, toi tuli se, löysin ne rampot löysin. Ottakaa, mä käyn hakemassa.
No niin, mä kävin sukatkin hakemassa. Sukatakkia. Mä sanoin, että niin kylmä tähän ulkoon, niin kylmä tässä. Partsilla niin melkein varpaat jääty. Melkein varpaat meinasi jäätyä tässä. Niin tota. Joo, kun mä en tiennyt, että mikä tähän kameraan justiin tuli, kun se äsken se nauhoitti jotain. Tuntui, että nauhoittaa, mutta sitten kuva pysähtyi jotenkin, se ei nauhoittanut. Se tuli joku juttu, niin pitää katsoa se loppu pois, kun se ei tullut mitään sitä lopusta, kun se jotenkin vaan jääti toi kuva tai joku siihen kameraan nyt iski. Tää on niin vanha tää kamera, koska tää menee ihan mutkalle tää kamera. Niin, sitä videoliikkeestä kun käytiin katsomassa ja mulla oli aluksi mulla oli jo mullahan oli pelkästään tää kirpparilta hommattu tää. Viialan kirpparilta tämä, että nahkatehtävä toi löyty. Sitten mä tajusin sitten myöhemmin tossa kysästä, tai katsoin sitä videolinkkiä elokuvanivarista eilen, niin lisää rampoja. Sitten mä huomasin, että se ykkönen, ja kun kakkonen, sitten kolmonen, ja sitten vielä tää uusin rampo. Tää on se uusin 2008, ja sitten täällä on 988, ja sitten on 88 ja 85 on, ja sitten 2001 on tullut DVD, ja sitten tää on tullut 2008 tämä. 85 ja 88 ja... Oi. Ajatelkaa, meikäläisen vuosi 82 on tullut Rambo 2. On hiton hyvä vuosikerta. 82 on tullut tää ja sitten tästä on tehty cover. 2001 on tullut DVD. Joo, niin. Niin tästä sitten, että sit mä löysin tän, mä en tiedä tästä ramposta, että kyllä tää pitäisi olla soundtrack. Joo, kyllä tää English on, vaikka tää täältä takana on vähän tällainen, ei oo suomenkieliset takatekstit niin kuin tässä rampossa on suomenkieliset takatekstit, niin. Ja tää on vähän erilaisempi, tää on vähän samantyylinen rampo, kun tää on samaa sarjaa kuin nämä rampot, nämä kaksi rampua, nämä on samanlaiset nämä kaksi. Kolmonen on vähän erilaisempi rampo näistä sitten. Näistä tää on vähän erilaisempi tää kansikuva, mutta ei se haittaa. Kansikuva ei haittaa yhtään mitään. Nyt mulla on kaikki rampot sitten tässä. Tässä on sitten kaikki rambot. Niin, näitä ei saa Netflixistä meinaa millään. Mä katselin, niin ei löydy sieltä. Ja tästä vain tiedä, mikä, kun VT halusi. Tää on VT:n suosikkinäyttelijä Steven Eagal, niin sit se halus tämmösen version löyty tämmönen, niin se halus tämmösen. Ja sitten tossa yhtäkkiä mun tuli mieleen se Evil Dead, niin sit se halus, mä yritin sitä ykköstä, mulla se on, ja sitten mulla on toinen versio, että mulla on kaksi eri versioa siitä, ja sitten yhtäkkiä tuli mieleen, että mistä se kakkosen saisi. Sitten kun se oli niin, sitten kun se oli niin hyvä haukan katse, siinä katsottiin ensiksi että siellä mentiin sinne, kun siinä on sinne pieni yläkertakin. Käytiin siinä katsomassa ja sitten mä löysin sen kakkosen, mutta se ei ollut englanninkielinen. Se ei ollut englantilainen, kun se toi kieli ei ole englanniksi, kun subtilessakin oli englanti. Niin se ei ollut sitten toi englantilainen. Niin, sitten mä aloitin katsoa, mistä löysin sitä, niin kyllä Veetalla on niin hyvä haukan katse, että se sitten löysi. Niin hyvä haukan katse, että ei mitään. Joo. Siinä oli ihan hyvä reissu meikäläisellä siinä pyöräilemässä. Ja sit mä kävin siellä poliisilaitoksellakin, on nyt käyty ilmoittautumassa tästä kiusaamisesta, että se on nyt tehty sinne ja tommosta.
Ja tämmönen pyöräilyreissu on ihan mahtava. Mahtava tässä. Mä jatkan tästä aamutoimia ja juon vähän kahvia ja rupeen katsoa sitä, tätä videota, mitä mä kuvasin tässä, että miltä näyttää, kun se vähän niinku tuntuu, että toimiiko tää kamera yhtään, että kuvaako tää enää mitään, mutta kun kuva jäätyy paikalleen, eikä tiedä miksi ei toimi, mutta en tiedä mikä näihin tulee näihin vehkeihin, kun tääkin on vanha kuin taivas tää vehje, että on ihme, että tää vielä pelittää. Ja sit jos tässä Canon Legrion FS36, tämä on 36 FS Legria. Faarao Sakari 36 Legria. Niin jos tässä ei olisi 8 gigaa sisäistä tallennustilaa, niin tällä ei mitään kuvattaisi, kun tästä on kortinlukija paskana. Se ei tallenna kortti. Muistikortille et tallenna tällä mitään. Kun yleensä näissä videokameroissa on vain kortti, jos sulla on kortinlukija tai kortti paskana, niin sä et tee sillä kameralla mitään, sä et kuvaa videoon. Niin tää on siitä hyvä, että sulla on semmoinen vehje, jossa ei tarvitse muistikorttia, niin sä voit kuvata ja ottaa sieltä laitteen omasta muistista sen. Niin, ja tässä riittää 8 gigaa helposti, kun tämä ei kuvaa HD-laatua. Tämä kuvaa ihan tavallista jotain normaali laatua. En tiedä mikä on tämän kuvasuhde tämän videon kuvalaatu, mutta ei ole HD. Niin, tämmönen tapaus, mutta ei siitä sen enempää. Niin katsotaan, että minkälaista tämä video saatiin vai saatiinko mitään kuvattua. Mä nyt jatkan tästä tietokoneelle ja rupean selvittämään, että mistä johtuu, mikä tälle tuli, mutta nyt taas jotenkin pelittää. Kai pelittää en ole varma, mutta ei muuta kuin näihin kuviin ja näihin tunnelmiin täältä. Tämähän on oikein hyvää lauantaita teille kaikille. Katsellaan ja näkyillään, mitä lauantai tuo tullessaan vai tuokse yhtään mitään tullessaan. Mutta ei tässä sen kummempaa. Pitäkää toisistanne oikein hyvä huoli, älkää jääkö yksin näihin kuviin ja näihin tunnelmiin täältä tähän.